Tämä on mun ensimmäinen video liittyen OneCoiniin ja mä haluaisin vaan näyttää, missä nyt mennään. Nyt on 17. päivä syyskuuta ja vähän missä mennään nyt tässä mun tilin kanssa. Eli mä oon aloittanut starter-paketilla, ostanut sitä koulutusta, jolla mä sain silloin alussa 1000 polettia. Myöhemmin mä päivitin, ostin toisen paketin ja sain poletteja sen 10 000. Mukaan mä oon saanut 6 kaveria. Tällä hetkellä mä oon kuukauden ollut tässä mukana. Ja mä oon tienannut 80 tämän matkan aikana. Ja kun on tilitetty tuohon tilille, niin mä oon ostanut lisää poletteja. Eli nyt polettien määrä tällä hetkellä on 11 000 ja päällä. Mä näytän miltä näyttää tilin splittaus mittari tällä hetkellä. Se löytyy täältä Exchangein puolelta. Otetaan tuolta ylhäältä Trading. Ja valitaan tuosta ylhäältä Tokens. Tällä hetkellä splittaukseen liittyvä mittari näyttää 94%. Eli ei välttämättä enää tällä viikolla kerkiä, mutta hyvin todennäköisesti, että ensi viikolla tili splittautuu, joka tarkoittaa sitä, että nämä poletit 11 000, mitä mulla nyt on, niin tulee tuplaantumaan, eli silloin on 22 700, jos oikein laskin. Ja tällä hetkellä vaikeusaste on 20, tarkoittaa sen, että lasketaan tuolta, eli 11 000, no niin, pyytää yksi pois, 356, ja kun tili tuplaatuu, tarkoittaa sitä, että se kerrotaan 2, saadaan 22 712 polettia, ja mä laitan ne louhintaan, ja vaikeusaste on tällä hetkellä 20 polettia per kolikko, niin jaetaan toi 20, come on, 20, noin, niin louhinnan tuloksena tulee 1135 polettia. Mutta mä teen siitä uuden videon sitten, kun tili on tuplautunut. Näytän teille kuinka ne poletit laitetaan sitten louhintaan.